mukaan ja tota, kohta lähdetään kävelemään kohti Hammaskurua, pelottaa ja pituuttaa ja sen semmoista. Vetää nyt kahvit ja röökin ainakin aluun. Kuusi yötä ollaan nyt oltu ja eli ei olla vielä puoles välissä. Vähän kauhistuttaa. Joo, täällä taas painetaan. Äsken lähdettiin suunnistamaan kohti Hammaskurua. Mennään nyt ihan offroadeja pitkiä. Ei kai siinä. Pituttaa ihan perseestä. Jumala. Ei siinä, ei auta itkemisestä, se on vaan tallustettava eteenpäin. Vielä olisi semmonen parikymmentä kilsaa. Osket lommolla täällä painetaan. Joo, se ei auta kun mennä. Vähän. Pelottaa lähteä syvemmälle. Nyt ollaan se päätös tehty ja sen mukaan sitten mennään, kävi miten kävi. Suota pitkin ollaan nyt tultu ja en tiedä oliko kompassi vai miehen vika, todennäköisesti miehen vika, mutta niin kuin aikaisemmin sanoin, niin siinä on, se kompassi on menettänyt vähän nestettä sieltä sisältä, kun astui sen päälle. Täällä näin vesisateessa painetaan ja vielä olisi vajaa 20 kilsaa matkaa. Jokainen voi miettiä, mitkä on fiilikset. Vihdoin. Siellä näkyy. Niin, päästiin Kärppälän nuotiopaikalle. Ihan hyvä fiilis kyllä. Pääsee vähän hetkeksi ottaa pienen levoa. Ja semmonen 20 minuuttia. Vähän keräilee taas voimia. Sitten jatketaan kohti Hammaskurua. Tosissaan, nyt ollaan tähän tultu melkein 8 kilometriä, 7,5 kilsaa taitaa nyt näyttää. Ja tota, koko matka aivan liti märät kengät. Ihan niinku tuntee oikein. Tämmönen paikka. Kärppäpään. Tulipaikka. Tuolla se näkyykin. Saavuin tähän Kärppäpään nuotiopaikalle. 7,5 kilsaa tultiin niin kuin jatkuvassa vesisateessa. Paistamaan ja ei ole enää paha matka sinne
maistuu hyvälle. Kilometriä matkaa. Ihan loisto juttu. Siellä näkyy. Täällä tulee. Onneksi ei tarvi kenkiä kuitenkaan. No, enää tässä vaiheessa ihan sama. Nää on ihan märät nää kenkut. Siellä nyt porukkaa sit saatana. Mennään siellä porukkaa. Tulee sulla viimeet. Siellä on muut jo paikka. En tiedä. Lähdetään katsomaan. Se on perseestä kävellä 13 kilsaa märillä kengillä. Katsotaan, onko täällä kenttä. Ei taida olla tiukka. Jes. Jes. Ensimmäinen kerta tämmönen kunnon vapaana oleva tupa. Jes. Siellä on puuliiteri ja ihan siisti paikka. Kilpailta ollaan tosissaan tultu ja nyt ollaan tossa punaisen pisteellä ja tuolta jostain lähettiin. Ei mitään. Näin. Get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head, but it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. Staring at the ceiling, I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye.
asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? Hammaskuru autiotuvalla ja mitä tänne oli Luirojärveltä minun kellon GPS mukaan niin 13,5 kilsaa. Tuossa oli kyltti, että Luirojärvelle 16 kilometriä. Kuitenkin jotain semmoista ja laitoin kamina tulille ja söin tuossa aika hyvän annoksen. Nyt on taas niin poikki, että just jakso laittaa nuo pestä ruokailuvälineet ja laittaa tavarat silleen järjestykseen, että jos tänne joku tulee, niin en ole levittäytynyt ihan koko kämpälle. Tuo on kyllä niinku ihan poikki taas. Jalkoi särkeä. Mut tuossa on se rinkka kevenee, kun tallustelee ja syö. Huomenna olisi sit hammaskurulta matka kohti Siulan ruoktua. Siellä on autiotupa. Ja sit siitä olisi enää kiveheito päässä tuo tahvotupa, mikä on ollut niinku, mikä on meikäläiselle saavutus, että jos sinne pääsen. Niin varmaan pääsenkin, eri asia sitten, että pääsen pois. Semmosta ja ei tosissaan, ei paljon jää voimia muuhun kuin ruokailuun ja just jaksaa kuvata näitä juttuja. Et kyllä tää on niinku pääsääntöisesti lepäät, syöt ja kävelet. Ei siinä ruveta mitään taikamajoja rakentaa tonne. Ne tietysti jotkut hullut varmaan sitäkin harrastaa, mutta semmosta. Nyt otetaan tässä hyvät lämmöt. Rupee olemaan aika lämmin täällä tuvassa. Kuten huomaa, niin ei oo mitään alusvaatteitakaan tällä kertaa. Ensimmäinen kerta saa nauttia oikein kunnolla. Tämmöset fiilikset tähän väliin. Joo, tosissaan oli melko tarpaminen, ettei oikein nuo kengät pie nähtävästi hirveän hyvin vettä. Litiinä kävi, kun tallusteli niillä. Mut hyvin jakso tallustella. Huomen sitten varusteet kuivana eteenpäin.